Okei, okay, no mulle... Mä en yhtään muista mitään. Ei aavistustakaan, mutta... Nyt lähti taas käynti. Joo, ei muuta kuin eteenpäin. Meneekö toikin johonkin vielä? Tuo todella? Toi on toinen tuo. Tuo on se freeride ja tää on kunnon. Okei. Okay. Mä ajattelin, katso, että voi toi tie, ettei tää nyt näin lyhkenny millään voi. Sori. Tällä mun linkki. Joo, joopa joo. Semmosta juurakkoa. Otetaan se nyt narulle matone, jos GoPro haluaa pysyä päällä. Tää on niinku tutkimusmatka tälle baanalle, kun ei tiedä yhtään mitä tulee. Okei, eikö se on linjaus? Tää on just tää. Aha, ei niinku mitään tietoa. Joo. Eikö niin iso hetkinen? Ennen ajettiin tuonne tosta. Nyt ajetaan jonnekin tänne. Tosta ei mennä, mutta tuosta mennään. Kato! Nyt vasta huomasi niittekin, että siinä on toinen. Kattoi niin alas, tiedätkö, että niin, mitä hittoi? Menossa siihen uraan, mihin minä olen tottunut tuolta ajalla. No sinne tonne se vie. Niin. Ihan selkeästi.
ei herätä mitään ajatuksia. Siinä niinku joutuu kaiken vauhin tekemään polkemaan. Okei. Ja päätyy kuitenkin alas, niin se on sitten aika kova. Katsotaan. Melkein voidaan. Se kato, mitä sanoo. Se oli niinku gappi, huomas. Ei tosta louhikosta. Tosta pitää vaan tulla vauhilla, niin se menee. Takarin kanta pitää maastamassa. Vielä on rengas paikalla. Mampa tai SS. Jompi kumpi. Himmelätä. Rölin. Niin se on jännä. Tommonen siinä. Ai ai. Pikku sehän ei oo sitten. Sitten panille.
Olisikohan se kuitenkin siinä. Tornari ees. Ihan jeessi.